että nyt on näytön paikka kaikin puolin. Tämän päivän ottelussa pitää parantaa huomattavasti edellisestä ottelusta, mutta nyt tulee Aleksi Sainio loistavasti boksiin. Ja vastakentälle tullut laitapuolustaja laukoo pallon komeasti takanurkkaan. Edes Lari Lummepuro ei vielä ole ehtinyt omalle paikallensa vaihtopenkille ennen kuin omissa elät. Sitten Jäpsee vauhdikkaasti oikea laitaa pitkineen syöttö keskustaa. Kuosa laukoo ja lukemat 1-0. Jäps, palloa pitää keskikentällä. Tässä Aleksi Sainio. Hyvä nosto, jos Tahari pääsee etenemään. Puolustamassa teepäsältä Ikonen, mutta Tahari pyrkii boksiin asti ja sinne myöskin pääsee vasen jalka vapaaksi ja kimmokkeen kautta. Sainio oikealle. Sainion keskitys tulee hyvän näköisesti. Toiselle puolelle. Sainio. Ahola. Ahola boksiin. Sainio tekee liikkeen sinne. Sainio kääntää takaviistoon. Siinä on paikka, mutta ei mene. Syöttö keskustaan. Ristola yrittää jatkaa kohti Jamaa. Ristola uudestaan syöttö viereen. Sitten perataan Aholalle. Mahdollisuus tasoitukseen, mutta nyt ottaa hienon torjun. Sainio keskittää ja Ristola nousi. Kova taistelu keskustassa ja nyt hyvä levitys laitaan. 3 pelaajan rintamana ja pääsee onpa muuten hyvältä. Tälle kesälle täällä Seinäjoen oma SP-stadionilla. Sitten lähtee Jäpsin ensimmäinen hyökkäyskokeilu, mitä sitten tuottaako tulosta. Hyvä pallo siinä. Pallo tuli loistavalla sektorille. Sainio juoksussa. Ja tulee sieltä väkisin ohi. Tuleepa muuten loistavasti Aleksi Lyyrästä ohi. Sainio pelaa pallo keskus. Sieltä tulee hyvän näköinen keskityspallo ja nyt on paikka tulla pelitasoinen. Tamaan Salo. Sainio uudestaan on siellä, nyt etenee jo linjaan. Ja sitten Manilla jälkeen Eiffin saldo. FC Lahti 26 pistettä, mutta 1 peli vähemmän ja TPS 28 pistettä ennen tämän ottelun päättymistä. Nyt kyllä näyttää siltä, että kohta tästä on 0 tulossa, koska Jäps pääsee jälleen kokeilemaan. Hienokaan tällä kertaa Hannulalta loistava syöttö Toivo Mero. Kikkaa Mero viimeistely kuitenkin suoraan päin Sainiota. Jäps jatkamaan. Nyt tulee Emil Ingman. Ingman ei löytää omia. Hannula laukaus. Sainio blokkaa tämä. Aika. Avautuu hetkellisesti tilaa, mutta paine on jälleen välitön. Holopainen tulee puolustamaan syöttö keskustaan. Musatsi yrittää päästä palloon, mutta ei muuta kuin päistikkaa jälleen kentän pintaan. Sundmanille. Ei jäi. Sieltä viedään pallo. Miten puolustaa Sainio tämän tilanteen. Minuutin käpä matsissa. Mitä tulee niitä klubeita iskemään Barano.